3. Jös! Vittu, nyt vittu niitä wildeja. 18 spinniä, hei nyt vittu niitä wildeja. Kuka ei tilannut deadspinneä? Ei. Hei nyt vittu on vittu sä voit tehdä mitä vaan, mutta älä vittu tällaista. Hyi perseen reikä. Vittu nyt kun ois ollut wideline tossa noin, niin vittu me oltais oltu miljonääri. Kyllä se niinku yrittää hengissä pitää. Vittu meillä on ollut varmaan joku 30 spinniä, jos se tämmöstä paskaa, niin hyi saatana. No vittu no hyvä, jatka. Nyt vittu, nyt aloitat se wildeen jakelemista. Tonne yksi, niin vittu se maksaa. Tonnees yksi. Joo, lisää spinnejä, lisää vaan. Vittu, meillä on ollut varmaan 40 spinniä tässä pelissä kohta. Mä en tuu hyväksyä tällaista saatana. Tällaista ei varmaan tuu hyväksymään. Stay, I never leave. Ei siis perseen reikä, et sä nyt tälleen tätä perseillä. No nyt sä päätit sitten, no niin, kato, alkaapa naukuu. Vikalla 2 spinnillä sitten on naps, kato, nyt te ajattelin alkaa maksaa sulle jotain. Ja 3, vittu 3. 3. Jes! Vittu, nyt on raha. Nyt on raha. Nyt on niin perkeleesti rahaa. Nyt on niin saatanasti rahaa. Nyt on vittu iso, nyt on iso. Nyt aukuu vittu, nyt aukuu niin, ettei oo ennen nähty. Jumalauta, kattokaa sitä. Jumalauta, tästä tulee iso. Onko kanava isoin voitto? No on aivan varma. Vittu, tähän sekos! Kattokaa kettua! Nyt on kanava isoin voitto! Jumalauta! Vittu, siellä on näitä wildeja! Onko maksit? Vittu, onko maksit? Kattokaa sitä! On se! Vittu se sekos! Jumalauta se sekos! Vittu 3 spinniä vielä! Tää on ihan sairas! Tää on aivan sairas! Mitä helvettiä! Kato kettua perkele ja vielä jaksaa! Kattokaa sitä! Meneekö yli 3 keilan ketusta? Ei vittu, ei ihan riittänyt 3 keilaa, voi perse! Riitti! 3 keilaa! 3 keilaa! Mitä vittua? Pakko ottaa kuva, mitä vittua?